Tässä videossa pelaamme Stumblegeusia koko jengin kanssa. Turpaki inni rub goblin ma voiten kaikki. Nyt kaikki hiljaa jumalauta. Nyt me pelataan rauhassa tätä saatana-peliä, joten PLS olkaa rauhassa. Kattokaa kun mä meen. Hiljaa tai vedän välit vika mahis luuranko-emoji. Lursa bursa kuoli ha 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 ha. What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping? Huijasit! Ja helppo voito el rub goblin lol. No niin, turpakinni Mikko Hiisi, voitat aina. Mä ja Pyllyhylly ei voitettu mitään, ja te kaksi voititte. Ole hiljaa lursa bursa ensinakin rub goblin ei voitanat ja toiseksi unva paras imeli. Tällä kertaa voitan, koska content. Joo, ihan varmasti et edes voittais Peitu-Vinillä oot ihan paska mee hoitoon, jos oikeesti luulet, että voittaisit kysääl. Oikeesti mitä sä teet, älä ota mun lasiin perkeleen pilipiluppi työntäjämästä 3000. Selvä sitten. Haluan pyytää anteeksi siitä, miten kohtelin sinua pari sekuntia sitten. Ok, mut kattokaa kuka pääs maaliin Pyllyhyllyin kanssa. Hahahahahaha, onneksi olkoon Pyllyhylly. Jep, hyvä peli, olet paras maista kaikista. Hyvä peli Pyllyhylly. Turpa kiinni Roope Goblin kusetat, tiedämme että olet ärsyyntynyt. Entä jos olisin? Sitä paitsi Mikko Hiisi ei edes päässyt finaaliin. Se on sen takia, koska en irritanit taisha lol ala u toxic. Nyt minä tuhon sinat rub goblin, nämä ovat Stumblegeist-turnaukset. Okei. Jos voitat, niin kaikki tilaa tämän kanavan. Sentään saatiin tilaajia. Et edes voittanut Roope Goblin lolol. No sinä et päässyt edes finaaliin. Ymmärrätkö, että et saa olla toksinen, tämä on rauhallinen pelisessio. Nyten tit antiksipento videon eta voit jatka pelejä. I've made a severe and continuous lapse in my judgment, and I don't expect to be forgiven. I'm simply here to apologize. So what we came across that day in the woods was obviously unplanned, and the reactions you saw on tape were raw, they were unfiltered. None of us knew how to react or how to feel. I should have never posted the video.
Haluaisin pitää pienen mainoskatkon, koska muuten videosta tulisi aivan liian lyhyt. Meillä on 21 tilaajaa ja haluttaisiin niin kovasti saada 30 tilaajaa. Minä tiedän, että pystytään siihen, koska viime Stumble-videolla meni niin hyvin. Jatketaan sitten videota.